kaikki kansalaiset. Se tuli aika keuhkon puolelta. Nyt olisi semmonen MC-kattomamppu-video tässä. Mun eka kertahaaste. Eli Kore on tuolla. Hei! Tuolla kameran takana ja mä oon tässä ensimmäisenä tekemässä tätä haastetta. Hän kyselee mut tuolta kysymyksiä. Ja mä sitten vastaan. Ja sit seuraavaksi mä sit kyselen häneltä. Ja hän vastaa. Nyt olisi niinku mun vuoro. Latasepas kysymys. Eka sana. Mun eka sana. Se oli joko äiti tai mun isoveli opetti mulle sanan mä koko ajan olin pienen. Eka paras ystävä tai kaveri. Eka paras ystävä. Tai kaveri. Kaveri. Elma. Elma. Muistan sukunimen, mutta en tässä nyt sitä sano. Oli Pukimäessä tarhakaverista eka luokkakaveri. Eka lemmikki. Eka lemmikki. Se oli Lapinkoira Nekku. Eka peleko. Eka pelko. Mitenkäs toi nyt ristis? Eka pelko. Se kun mä olin pieni, mua pelotti se, kun mun äiti lähti lenkille. Mä aina itkin perään rappukäytössä. Eka ihminen, joka tekstasi sulle tänään. Eka ihminen, joka tekstasi mulle tänään, ei mulle tekstannut kukaan. No rip. Eka puhelin. Puhelin. Se oli semmonen Nokian tommonen. Sitten se oli semmonen lampu. Se oli semmonen järkyttävä isu. Ötökkä! Pois! Järkyttävä iso ötökkä. Eka video YouTubessa. Eka video YouTubessa. Se oli varmaan jotain noita speedpainteja, missä ei kun ei ollutkaan, kun se oli Linkin Parkin keikalta Kaisiniemestä vuonna Nakkia Kuusi. Se oli niiden joku tämmönen keikkavideo, minkä mä kuvasin. Ekat ajat jostain toisesta valtiosta. No. Now you confuse me! Yeah. Ekat ajat valtiosta. Mitä? The first time out of the country. Niin, eli mikä on niinku eka paikka, minkä matkustit? Mä matkustin eka kerta ulkomaille. Se on joko Ruotsiin ihan tällaisena, tai sit se on Teneriffalla tällaisena. Taisi olla Teneriffalle. Terve, se on MC Kore. No yksi tuolla kyselee tuolla takana kysymyksen ja tatulla. Toi oli jo törkeetä. No okei, Uure Hukka tuolla kyselee tuolla takana. Uure Hukka Gurmau. Sitten kysymyksiä. Ensimmäinen sana. Mä sanon jo kaikille tänne, että ollaan ja muistan satana lyhyt, koska en mä muista mikä mulla oli taas. Ensimmäinen paras kaveri. Ensimmäinen paras en mä muista sitä. Oma sänky. Jep. Ensimmäinen lemmikki. Kun ei oo ollut. Ensimmäinen opettaja. Niitä on ollut niin monia. Niin. Ei tuu vielä. Sä nyt simputat kaikki. Ensimmäinen puhelin. Nokia 3310 pommin kestävä, ostakaa. Taat tuolla on tuolla niin. Ensimmäinen YouTube-video. Se on se rämppäysvideo. Ei, ei. Ensimmäinen henkilö, joka subscribepasi sinun kanavasi. Minä. Se on
You cheater. En mä tiedä, kun ne on nykyään yksityisiä. Uijari. Ei Ensimmäinen työ. Ei oo ollut työtä. Ei oo kesätöitäkään ollut vielä. Ei. Ai no niin, no totta. Sitten ensimmäinen ulkomaan matka. Ruotsi. Ei kun Viro. Okei, mä luettelen kaikki. Ruotsi, Viro, Egypti, Venäjä. No ei. Sä oot ollut enemmän ulkomaan kuin minä. Mä oon käynyt Lanzaroteella, Teneriffalla, Ruotsissa. Eiköhän siinä. Siinä oli meidän eka kertovideo. Sanokaa kaikki hyi. Saatte 10% alennusta tuotteesta. Saatte 10% alennusta tuotteesta, jota meillä ei oo. Sovitaan näin. Mutta siis ensi video, niin se olisi moi. Kelis, moi! No hei. Ai. Ai. Aika pitkä leikkaus. Otto 5005.